Se on taas vähän niinku juhlapäivä, kun avasin taas 2 paalia. Tässä on samalta pellolta, tää on heinäkuussa tehtyä ja tää on elokuussa tehtyä. Ei että. Mikä tuoksu? Elokuussa tehtyä kutsutaan nimellä Odelma, eli tää on ykkössato, toi on kakkossato. Katsokaa tätä meidän ykkössadon kuivaa heinää. Ei pölyä. Aivan super. Jos säkin haluat tämmöstä heinää, niin me kattoon ohjeet www.allener.fi/heinäinfo.